En lite problem. Jotakin pientä. Joo, vissiin laturi. No joko laturi rikki tai akku rikki tai heinärikki tai joku virran kulutukseen, että meillä nyt meni kaikki sähköt tästä autosta, mutta tää nyt liikkuu vielä ja me ollaan nyt kohta Tampereen kohdilla. Koitetaan jos ajetaan väkisin vaikka tää sitten tuonne Aavenistolle. Ihmetellään siellä sitten tätäkin. Onneksi on vanhaa tekniikkaa, että... Niin. Onneksi ei oo mikään uusi, on vanha hyvä. Ja ota kovaa eteenpäin ja ihmetellään sitten miten me päästään kotiin. Ihmetellään tässä välissä vaikka tuunin kauppaa ja vauhtia jo. Baseline gonna make man shut up. Tervehdys Jiri. Oikein hyvää päivää. Me ollaan tää vuosi saatu teidän matkassa seurata driftingin SM-sarjaa. Miten se on teillä omin sanoin niin kuin kulkenut? Tekniikan kanssa on ollut aika lailla murhetta, mutta kyllä siitäkin on sitten selvitty ja ollaanko mennyt sarjassa 13 muistaakseni. Ja nyt koitetaan saada ehjä loppukausi ajettua ja tarkoitus olisi päästä sarjassa 10 parhaan joukkoon. Nyt uskaltaako kausi puolessa välissä, niin uskaltaa sanoa jo tavoitteet. Niin. Mutta auto rupeaa olemaan nyt hyvä, että sitä on nyt toista vuotta kehitetty SM, niin alkaa lähestymään. Että vielä vähän ensi talvena vaihdetaan isompaa ahdinta, että saadaan noi ilokaasut vielä käyttöön ja vähän lisää voimaa, että pysytään isojen poikien matkassa vielä. Että joskus päästään vielä sinne kärkeenkin. Siellä ilmeisesti aika hyviä pilkahduksia tullut. Mä ymmärsin, että Turussa muun muassa siellä oli sadekeli, mutta olisi vähän ollut jopa semmoista yllättäjän viittaa tarjolla. No juu, mutta kun muistais oikeet sukat laittaa, niin se olisi paljon. Mutta joo, muuten ihan hyvä ja auto osuu omaan tassuun kyllä niin kuin hienosti ja toi on tosi nopea auto, kun se vaan on sillä päällä. No joo, tästä eteenpäin teillä on pikkuhiljaa kiire seuraavaan paikkaan, niin kerro vähän mihin te olette lähdössä ja mitä vielä tälle kautta on kilpaohjelmaa jäljellä. Elikkä nyt lähdetään sitten seuraavaksi tonne Ahveniston suuntaan, että siellä on SM-osakilpailut ja ne ajetaan huomenna. Sieltä tulee livet myös, oliko se Roope TL Race Media? Joo, TL Race. Sieltä ilmanen live, niin ottakaa haltuun, että kuitenkaan suurin osa sinne paikalle lähe, niin kattokaa sitä, niin saadaan hyviä katsojalukuja lajia eteenpäin.
Ja viikko tästä eteenpäin. Nyt ei ole kellään, joka täällä on paikalla. Että jos on tänne asti päässyt, niin pääsee myös Seinäjoen driftingin SM-osakilpailuun. Ja tällä hetkellä siellä on myös liput myynnissä alennuksella, niin käykää ottamassa FPDA Facebookista ja Instagramista, niin löytyy ohjeet, tai oliko se tapahtumakauppa.fi, niin sieltä liput haltuun ja tulkaa paikan päälle katsomaan, kun Suomen kärki siellä nahistelee ja minä. Ilman muuta tullaan viikon päästä ainakin Seinäjoelle paikalle. Siinä on teillä aivan uutuuden kiiltävä etupuskuri ja taitaa edellinen kappale olla tuolla onkohan tuolla myymälän oven vieressä, niin kyllä tuolla kelpaa huomiselle lähteä. Juu, toi tuli tossa tiistai-yönä maalattua pihalla, kun vaihdettiin harrastehallia, niin sit ei mahtunut sisällä suihkimaan, mutta pinta on aika lipakka. Ja tosiaan se puskuri, mikä tuolla oven suussa on, niin se Kalajoen osakilpailussa se lensi pois keulasta ja mä ajoin sen yli 3 kertaa ja se raahautui koko radan tuolla auton alla. Että aika hyvin kestää nämä hilppeet, että lippa otti vähän kipeätä, kun se oli lasikuitua, mutta olosuhteisiin nähden aika hyvin, että kyllä kannattaa hyödyntää nyt toi alennus ainakin, että jos ei muuta, niin ostakaa varastoon niitä puskureita. Juurikin näin. Ei, oikein hyviä kisoja huomiselle ja loppukauteen ja päästään pikkuhiljaa teidät pakkaamaan kärryyn tuon auton, niin kerkeätte ajoa sen reeneen. Kiitos kovasti. Kiitoksia teille. Päästit sä Opelin ohi? Eilen oltiin tosiaan perjantai-päivän viettämässä Power Truck Showssa. Ai se on justi. Eilen oltiin Power Truck Showssa. Power Truck Showssa ja siellähän oli Power Truckissa tosiaan oltiin viettämässä koko päivä. Siellä oli meidän yhteistyökumppaneita, me oltiin meidän kilpurin kanssa Kartik Finlandin osastolla ja siellä oli muun muassa Betonilattiat Salon Transitti esillä ja sitten Maslokin osasto oli ja oliko siellä muita? Ei äkkiseltään sattuu mieleen, mutta joo, siellä oli yksi esiintymissä jo kello 15-16 ja me siellä testattiin uusia säätöjä autoon ja tuntui pelaavan ihan pirun hieno. Hieno oli siellä esiintyä perjantaina, vaikka yleensä Power Truckissa on perjantaisin ollut suhteellisen vähän kävijöitä, niin nyt oli kyllä lauteet täynnä niin sanotusti, niin oli nätti vetää show, vaikka siinä kävi 12 käytiin kokeilemassa autoa ja ihmeteltiin, kun se vähän mennään röpeltä ja tehdä temppuja. Ja Sami oli sitä lauantaina penkin rullitellut, niin kehu, että se on 40 litraa tankannut sinne, että sieltä on varmaan 10 litraa kulunut, niin ei, sieltä oli ehkä kulunut se 40. Niin, että me päästiin ajamaan sinne radalle ja mä kiersin yhden kierroksen ja sitten pääsuoran loppuun, niin siihen simahti, niin siellä oli tankki tyhjä sitten. Roope tikkas nuoreena miehenä sieltä alueen toisesta päästä 20 litraa etanolia. Niin. Päästiin sitten 12 testaamaan ja sitten tosiaan 3 oli se esitys. No on aina mukavia ja Power Truck on hieno tapahtuma, että varmasti seuraavanakin vuonna ollaan siellä ja show-ajoa vetämässä. Sitten tänään oltiin Alavuudella Tuninkaupalla, kiitos heille kutsusta. Piti meistä hyvää huolta, siellä oli Rollsin hampurilaisvaunut ja pidot parhaimmillaan. Siellä juteltiin yleisön kanssa, kerrottiin meidän autosta ja sitten kerrottiin vähän miten meidän kausi on mennyt ja mitä me odotetaan sitten loppukaudesta ja siitä sitten Halo. Kiiskistana! Niin. Tuli kiirus ja
lyötiin auto kärryyn ja lähdettiin lasettamaan sitten kohti Ahvenistoa. Ja tänään, en tiedä onko siellä jo reenit alkanut. On siellä vissiin. Varttia vaille 4 on kello ja meillä menee tunti. Tunti vielä perille. Me ollaan suurin piirtein niin, että 1,5 tuntia reeniaikaa jäljellä. Että me varmaan yksi pari ehditään käydä ajamassa siellä. Että me nähtiin toi lähtö tuolta alavuudelta, mutta oli siellä sen verran mukavaa, ettei niin harminakaan. Ja kuitenkin 2019 Ahvenistolta on niin lämpimät muistot, että Joo, tuttu rata. Tuttu rata. Niin Joo. Niin. Ei siinä oikeastaan tavoitteet nyt on, voisin julkisesti sanoa, että jos oltais kauden päätteessä 10 parhaan joukossa, niin se on kova saavutus. Kova saavutus tälle vuodelle, että kunhan nyt auto saatais sellaiseksi, että se on oikeasti just eikä melkein mun käsille ja jaloille hyvä. Ja nyt eilisen testin perusteella niin mentiin tosi paljon hyvään suuntaan auton säätöjen kanssa niin kuin moottorin suhteen. Niin odotan kyllä innolla tämän päivän pikkureeniä ja huomista kisaa. Joo. Mä tajusin justiin, että meillä on vielä 100 kilsaa, eli 1,5 tuntia ja mitä? Tunti. No jonkun verran kilsoja ja tunti. 87 kilometriä. Niin. Meiltä meni sähköt, niin täällä ei toimi ilmastointi. Läskillä on vähän hiki. No mulla ei alkaa pikkusen Mulla on 25 astetta tällä hetkellä lämmintä. Että... Ja puoli päälle. Joo, niin. Ikkuna ei saa auki. Ikkuna ei saa auki eikä mitään muutakaan. Vittu vois kiviä tossa. Ei tarvii mennä kaunaa ilman. Mulla on ihan hyvä olla. Venäläinen ilmastointi toimii. Ai jees! Eikä mennä. Joku vaan parkkinut, mikä näet saa. Ikea. Tuunne johonkin täällä. Täällä on nää isojen autojen Joo. paikat. No niin, tuo. Päivää. Meillä kamahti Rinteristä laturi, niin saaks sä jostakin selville mikä tässä oli se oikee? Tuohon tolpaan viereen vaan. No johonkin tuo vasemmalle vaikka, niin siinä mitkään markkinoilla. Siinä ei tuo ollut. Sammutaanko vaan? Joo, sammutan vaan. Ihan sama se on. Joo. Vakoneppelu. Ei piisannu. Tampereen Ikealla. Tuplakuvaus. Tampereen Ikealla ja no se hyytyy niinku ihan totaalisesti. Nyt me mettästetään jostakin laturi sitten. Tuolta vierestä ei kyllä saa varausia. Onneksi siellä on lihapullo. Joo, nälkä ei tuu. Semmonen sarja, että saa ihan ite kasata semmosia Joo. universaalilla ohjelmalla. Joo. Polttaa! Tulee mennä pultikin kuulla. No niin, hakemaan uutta. Räikkä on jo kiinni asennossa. Ollut varttitunni. Siinä on nyt malli mukaan. Tuo on muuten törkysessä kunnossa. Mä nyt alas. Joo, tuolta. No laitat täältä koodit. Tää meni limppihin kanssa. Täällä ei oo onneksi tietääkseni sen kummemmin mitään vikaa muuta kuin että sanan viimulämpöanturin Ei meillä näy vehkeissä paljon vikaa oo. Ei.
Mut sit kun on, niin kaikki menee kerralla. Joo, eikä siinä mitään. Tähän on jo totuttu. Nää on nää. Mä tiedän kannattaako tätä ääneen sanoa, mutta nämä tämän päivän hyötyajoneuvot näyttää olevan sillä, että se hyöty on tuolla jälkimarkkinointien puolella. Ja Tuli 140 000 kilometriä, hyvä. joo, tääkin oli. Siinä 130 tonnia, niin tästähän hajosi se turpo. Ja sen jälkeen tässä on ollut vähän yhtä sun toista pientä ja isompaa ja johtosarjavikaa 4 vuotta vanhassa autossa ja muuta. Tällainen niin kuin ammattitason testeri on ainakin siinä kohtaa, jos Crafteri nostaa. Niin varsin hyvä laite. Tää on tällainen kesäisenä päivänä täällä Ikean pihassa niin tällainen laturiremppa ja vikakoodien luku, niin tää on ihan tällaista mukavaa vapaa-ajan vietettä. Mitäs noin niinku muuta? Krediittiä odotellessa. Ootellaan krediittejä. Lasketaan. Niin. Kuka saa? Aika paljon pystys jo. Noniin. Kasvaa korkoa pian. Kuka on eniten pysty krediittiä? Novelle. Se on kyllä Tai siis hivennäisvesi. Niin, kivennäisvesi juu. Tätä ei mainosteta. Pois kokonaan. Joo. Joo. Sensor. No sponsor. Nyt sä voit ruveta kuvaamaan. Jos ei ole ponchori, niin ei ole hyvä juotavakaan. Sitten kun meillä on joku ponchori, niin sitten meillä on hyvä juotava täällä. Niin siihen asti meillä ei ole hyvä juotava. Elikkä sitten kun joku lähettää meille 150 miljoonaa näitä, niin sitten me ollaan tyytyväisiä. Niin. Sitten me voidaan... Sitten se lähettää meille paljon näitä vesejä, missä... Joo, näitä vesejä. Vesejä ja myös salamia. Salamia pitää saada, että pysyy nestetasapaino ja suolatasapaino kunnossa. Ja näitä 150 miljoonaa vähintään. Vähempään ei tyydytä. Tuosta nyt Crafterista kuitattiin justiin sopivasti vikakoodit, että pääsi hakemaan Motonetista tähän rentteriin osia. Niin ei meillä ole mitään hätää. Laturi on pian kiinni 10 minuuttia, 15 minuuttia varmaan menee kaiken kaikkiaan. Niin ja tästä selviää syy, että minkä takia laturi on mennyt rikki. Se on aivan öljyä tänne. ei kai. On se. Ei se ole. Ei voi dieseli vuotaa öljyä mistään. Eikä dieseliä. Niin, eikä dieseli voi vuotaa öljyä, jos ei laita öljyä. Tänään ei välttämättä enää kerätä reenaamaan kylläkään. En tiedä, jos tässä nyt hyvällä tolulla ollaan, niin mitä meillä oli matkaa vielä? Yritettiin saada asuntovaunu Crafterin perästä pois, mutta ei saatu irti sitä. Niin. 40. Ei kerätä välttämättä ajamaan Ahvenistalla, mutta käydään Pesämäen kautta. Olisiko Madnessissa vielä vilaa? Saataisko ajaa muutama kierros? Joo, tänään ei Äitille terveisiä. Tänään ei kerätä reenaamaan sitten kyllä. Ei me pitää katsastaa autot ja kaikki. Vielä ne menee. Misteri laturikuljetus. No. Niin, mennään sitten sillä. Tää on taas luojan lykky siitä, että ei tarvinnut taksilla lähteä hakemaan, kun kuljetaan monella autolla. Niin, ja onneksi lähdettiin ajoos. Että olisi ollut myöhään illalla tai jotakin, tai oltais aamulla lähdetty vasta, niin sitten olisi mennyt kisakki pilalle taas. On tää tällaista. Onneksi meillä on Mokkamasterin kahvinkeitin. Tai siis kahvinkeitin. Merkki Unknown. Joo. Näetkö sä? Pojat ruuvaa uutta laturia, niin Sami päättää käyttää ajan hyödyksi, niin se säätää tuossa kiihdytysrikastuksia. Tuliko hyvä? Parani ainakin. Eiköhän sillä pärjää. Helppoa ja kiva aina. Tuossa vähän reeniksi. Otettiin vaan laturi irti tulevaisuutta varten. Tuossa tehdä se nopeammin vielä tuohon 40. Eikä ollut onneksi kuuma. Tässä on varmaan 3 astetta auringon. Takatukka hies. Sitten mentiin. No kuulat on aina noissa vetariissa sillä lailla, että ne keskittää itseensä. Kyllä, en mä ikänä nähnyt, että tuolla lailla pääsee niinku tekemään tommoista liikettä. Mikä meillä on problem? Ei meillä mitään probleemaa.
Kunhan nyt varaudutaan vaan siihen, että jos tulee probleemi. Eli pojat tekee siinä meille uutta vetaria. Joo, meillä on katsottu, on ollut hukas koko kesän tuo meidän varaketti ja se on nyt löytynyt tuolta sprinteristä. Niin laitetaan valmiiksi vetonivelle kiinni, että jos sattuu, että tapahtuu. Meillähän ei ole yhtäkään vetoakselia siis mennyt sitten viime motoparkiin. Niin, eikä edes vetoniveltä, niin sanotaanko, että sekin päivä koittaa jossain vaiheessa. Täällä on sen verran tiukka tuo aikataulu, että siinä ei ole hirveästi varaa sitten ruveta enää siinä kohtaa mihinkään niveljumppaan. Niin Kiri meni line-upiin odottelemaan ja täällä pojat tekee varaosia valmiiksi. Katsotaan onko tarvetta. Onhan tässä nyt jo sprinterin laturiakin tarvittu, niin ja viilapenkki olisi kova, kun sen vaan saisi näissä kenttäolosuhteissa johonkin järkevästi kiinni. Sieltä tuli kuulia pihalle ja jotakin sieltä hajosi. Perä on remahtanut alas. Täällä on mennyt poltti varmaan paska. Pultti poikki perästä. Se helvetin tarkkaan katsonut siis voi. Tai kartaani. Eteenpäin vielä. Se oli siitä. Mitä on tapahtunut? Siis kartaani hiluttu. Kartaani tuo CV-jointista lentänyt Juttuja Niin, pihalle, onko se- koska se on revennyt tuolta tuolla, Joo. sieltä on lentänyt kuulat. Onko toi pointti? Oh. Miten tuo voi katketa? Se on erittäin hyvä kysymys. Onko ne kartaanin etukorvat, onko ne ehejät siellä? On ne vissi. Tuossa pelli antaa sen verran joustoa varmaan. Ne molemmat ehejä. Herran jukeli. Miten tuo voi katketa? No yhtäkkiä voisi ajatella, että tämä nyt on viimeinen, mikä tuolta antaa periksi, että joku muu hajuaa ensin. Se on mennyt niinku poltin, mutta Niin se on tehnyt tuon jäljen sitten, Niin. kun se on vaan retkahtanut. niin kato kun sehän menee. Siis se on justiin katkennut itse asiassa tuolta tämän niinku täältä taitteen kohdasta. Ainut on se, että kun se perä tekee tämän liikkeen, niin totta kai se vääntää sitä pulttia vähän näin. Niin silloinhan se niinku... Se on mennyt kyllä kerrasta pois. Niin Toi on. ei ole ollut niinku... Ei tää oo venynyt. Joo, ei se näytä venyneeltä. Ja silleen, että se on niinku, siinä ei ole mitään tummaa eikä semmoista. Se on niinku mennyt vaan kerrasta pois. Mä en olisi kyllä ikipäivänä uskonut, että me nähdään jotain tällaista. Aika mä keskeyttämässä vaikka sä käyksä. On nyt melkein, jos perän alle mahtuu kokki, niin pitää laittaa siellä. Pitäis sieltä tulla kyllä. Ottaa vaan. Nää paskalosket. Se on vähän soikea. Se on oikein. Käytiin siinä Aavenistolla vähän pari reenivetoa vetämässä ja lähdettiin kotiin, kun ei enää huvittanut sitten, niin olisi siellä kisakki ollut, mutta katsottiin, ettei tästä tule mitään, niin eikä huvittanutkaan oikein, niin päätettiin lähteä kotiin nyt tältä erää. Näinkin voi mun mielestä tehdä. Harrastaminen on harrastamista. Jos ei tunnu hyvältä, niin lähdetään kotiin. Ei meillä mitään ongelmia ollut eikä mitään. Lähti vaan kotiin. Ei vaan. Tosiaan eilen siinä kelkottiin Ahvenistolle hirveätä kyytiä ja toivottiin, että keretään vielä reenaamaan pari vetoa. Ja no meillä meni Rinteristä sitten laturi, niin me Tampere vai mikä Pirkkala, mikä se on Jossakin Ikean pihalla. Ikean pihalla vaihdettiin laturi siellä sitten. Ja no siinä meni meidän reeniaika. Ja aamulla Jiri ajo tuntui hyvältä ja auto tuntui hyvältä ja kaikki tsekattiin ja kaikki katsottiin ihan viimeisen päälle, että nyt ei ristus jää mistään kiinni. Niin no,
sitähän nyt ei pystytty ennustamaan. Meillä meni perän taaimmainen pultti poikki, niin se rikkoi meidän kartaanin nivelen sitten ja sieltä pimpahti kaikki. Ja siinä tilanteessa, kun meillä oli joku vajaa tunti aikaa, kun me ruvettiin purkamaan, niin ei ollut osia eikä mitään ja koitettiin niitä vähän mettästää, mutta meillä oli tuo takakiinnityskin sen verran solmus, että todettiin, että ei meillä ole mitään jakoa enää saada tätä autoa kasaan niin, että pääsisi ajamaan. Niin se oli sellainen ahvenistoreissu tällä kertaa taas, että tällä hetkellä, no ensi viikolla on Seinäjoki ja saadaan me se kuntoon, ei pari ehtoota taas joutuu kärsimään tämänkin työstämisessä, mutta eikä me nyt siellä ajeta. Laatikot otettiin alhalle, sitä vähän tsekkaillaan, siinä jos tuntuu, että ei ole hyvä, niin lähetetään se sitten sieviin Gear-Motivelle, niin se Riku saa siellä vielä tsekkailla se ihan varuuksi, että se ei ottanut mitenkään kipeätä tosta, mutta epätodennäköistä, että olisi ottanut mitenkään kipiä. Viime kerrasta opittiin. Niin, mutta Riku antoi ohjeet siihen, että mitä me voidaan tehdä ennen kuin lähetetään sitä mihinkään. Katsotaan se, että jos se näyttää ok, niin sitten mennään sille ja sitten vähän vaihdellaan kartaanin niveliä. Vaihdetaan toiselle puolelle kokonaan uusi. Niin, kartaanin nivelet ja sitten vetareitten nivelet vaihdetaan, koska se oli ottanut vähän kipiää siinä. Niin vaihdetaan nekin varuuksi, että jos sitten olisi Seinäjoelle autoiskus. Nyt oli taas jälleen kerran erittäin surkea kisareissu, että en tiedä. Kyllä se masentaa, mutta kyllä justiin tuossa on miettinyt monesti, kun jotka ruuvaa paljon, että miten ne jaksaa sitä. Ja tuossa matkalla sanoi, että ristus sitä samaa mekin tehdään, että hakataan vaan päätä seinään, kun on kivaa joo. Aina silti jää vaan luu käteen, niin no, kai se on jonkunnäköistä. Tuolla pitit jotakin väärää signaalia antaa koko ajan, että on kivaa. Tää on mukavaa, että jatketaan vaan. Mutta ei siinä, eikä se viikolla nyt kuntoon tuu ja Seinäjoen SMS nähdään. Kiitos. Ja mekanikkona on yhä edelleen kiva. Aina. Siis mä niin rakastan tätä hommaa. Mun sydämen pohjasta.